sammuva on, kukka kuolee korvaamaton. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Kun sä lähdet tänään pois, huomiseen en uskoa pois. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Puiskeet vain nyt tuulen, mua saa muistuttaa. Sun nimes kuulen, kuin kutsun jostain kauempaa. No tuli niin hyvä kun mä pääsin. Mitä täällä on tapahtunut? Me tutkitaan koko asunto ovista ikkunan kahvoihin. Jos täällä mitään todisteita on, niin kyllä me ne löydämme. Mutta entä tää? Kyllä hänet pitää tässä leikata pois. Mitä? Ette te voi mua tähän jättää. On mä joku vasara tai jotain. Se ei ole ihan niin yksinkertaista. Me ei voida olla varmoja, miten hänen kroppa on tänne betonin sisään niin kuin asettautunut. Jos me käytettäisiin sementtiliikkuria, olisi iso riski, että me leikattaisiin. Mut ei hätää. Olemme jo ilmoittaneet sementtiasiantuntijalle ja asia on etenemässä. Sementtiasiantuntijalle. Heillä on laite, jolla pystyy näkemään paikallistamaan putkeen sijainnin ennen remonttien tekoa. Sillä me pystytään näkemään lohkon sisään ja leikkaamaan sut turvallisesti. No kauan mä joudun venaa sitä tyyppiä. No, ei sitä nyt varmasti pysty sanomaan, mutta ei kai nyt tuommoisissa voi kauaa kestää. Läpi meni! Loistava. Mikä? No on pieni reikä tonne ammeen pohjaan. Tähän voi, tiedäksä, päästä paineita. Olisiko teillä jotain tuollaista astiaa? Joo. Te ette siis muista edellisillasta mitään? En mitään kummempaa. Mä olin baaris, tuli sieltä himaa ja normi juttu. Ei outoja puheluita tai ihmisiä, ketkä kantaisi kaunaa teille? Ainakaan muista mitään tämmöistä. Aivan. Me lähdetään tutkimaan asiaa. Jos tulee jotain, ota yhteyttä. Baby! Baby, oot sä hereillä? Tarvitsen vähän tyhjennystä. Kävi pikku vahinko.
Ne rakas kestää enää kauan. Leikkaavat ihan kohta vuosi. Mä vaan... Mitä? Tää on vaan viimeinen asia, mitä mä tarviin just nyt. No, mut mähän tässä on kiinni. Joo, mut heti kun mä ajattelen, että pahin on ohi, niin tuleekin vaan lisää paskaa. No, mutta sitähän tää elämä on. Niitä juttuja käy välillä, mutta kyllä me selvitään näistä yhdessä. Eiks niin, Päivä? Joo. Tiedätkö mikä helpottaa? Jos on tästä muisko. Minua vähän harmittaa. Rakas. Hyvää yötä. Kaunita unia. Oletko menossa tänään töihin vai? No eihän mun työt nyt siihen lopu, että mun mies käy kylvyssä. No, ai saikkuu, on tää nyt hätätilanne. Ei meillä ole varaa ottaa mitään saikkuu, etenkään kun sä et ois missään töissä. Mä tarviin sun apua täällä. Ja joo, nyt on ollut hiljasta, mutta kyllä mä nyt haen heti töitä, kun mä vaan pääsen tästä helvetin betonista. Olisit vaan ottanut sen isän tarjoaman työn. Kyllä sä tiedät, ettei se ollut töitä, vaan hyvän tekeväisyyttä. Se olisi ollut edes jotain. Juoksupoika. Ovikello soi. Joo, menen ihan just. No, se voi olla se sementtiäijä, menee. Oota, ihan just ollaan tulossa! Mene, please! Mitä? No siinähän ne on. Niinpä näkyy. Erikoista. Oot sä se sementtiäijä? En ole sementtiasiantuntija, mutta on jotain paljon parempaa. Olen Otto Olsson, toimittaja ruotsalaisesta Laurelehden toimituksesta. Olette varmaan lukenut meidän artikkeleitamme Metrolehdestä. Joo. Sattumalta sain kuulla teidän tilanteesta. Halusin ehdottomasti tulla henkilökohtaisesti paikan päälle tapaamaan teidät. No meinasit sä kirjoittaa tästä jutun vai? Maailma ansaitsee kuulla tarinasi ja myös teidän. Joo, kuulostaa hienolta, mutta mä oon itse asiassa myös töistä, niin mun täytyy nyt lähteä, mutta pitäkää kivaa. Te menossa. Espooseen. Täydellistä. Minä vien teidät. Ei sun tarvi, se on niin kaukana. Siitä ei ole mitään vaivaa minulle. Vien oikein mielelläni. Samalla matkalla voidaan hoitaa teidän osuus haastattelusta. Tulee sitten takaisin haastattelemaan häntä, jos se vaan teille sopii. No miksi mulla tässä nyt kiire olisi? Okei, no mennään sitten. Erinomaista. Älä häviä mihinkään. Why do I keep fooling myself when I know you love someone else? Only a fool breaks his own heart. Papy, monenko sä pääsit tänään töistä? Samaan aikaan kuin aina. Siksi vittu tuohon sen sanomalehden, kun sä tuut.
Joo. Kiitos. Toivottavasti se kuva on hyvä musta. Susta otetut kuvat on aina hyviä, rakas. Susta otetut kuvat on aina hyviä. Kiitos. Ja susta. Moikka. Moikka. Mikä vittu sulla kesti? Mitä sulle vaivaa? Mikä mua vaivaa? Sä sammutit valot ja radiot, kun sä lähdit. Mä oon ollut sulla täällä pimees koko päivä. Alex, mä unohdin. Sä voit ensi kerralla muistuttaa mua. Muistuttaa mua. Jos tää tilanne olisi toisinpäin, niin mua Niin, mitä? Mä pitäisin susta huolen. Tiedätkö sä, että mä oon tehnyt kaikkeni, että me voitais olla yhdessä ja sua ei kiinnosta paskaakaan? Sä käyttäydyt, kun sä et välittäis musta yhtään. Mä välittäis, niin miksi vitulla mä olisin tässä? Baby! Mä tarvitsin taas vähän jemaa. Baby? Sitä mun juttu ei ole vieläkään julkaistu. Onks kukaan niistä ollut koodilla sulle? Ei. No, sä sanoit, että ei siinä pitäisi pitkään mennä. Vittikö sä soittaa sille? Ne sano, että ne soittaa sitten kun jotain selviää. Rauhoitu. No, mutta en mä voi loputtomiin täällä nököttää. Se outo pinkki äijä on tehnyt joku kukka-asetelma päivityksen tänne. Ei se sano, että siitä menee pari päivää. Nyt on mennyt joku viikko. Tää ihmettä. Kuka vittu sä oot? Viktor! Joo, mutta mitä vittua sä teet mun kylppäris? Siivon. Joo, sen mä nyt näen, mutta enemmänkin... Baby! Baby, tuus tänne! Otto palkkas hänet auttamaan. No joo, mä en halua mitään tuntematonta äijää tänne rapstaa mun perseen reikää. Ei pahalla. Ja milloin muutenkin se Jamppa on soitellut sulle? Sanoiko se mitään siitä mun jutusta? Hän sanoi, että hän työstää sitä. Sanoiko se sulle jotain siitä? No vittitkö rakas laittaa sille koodiin ja kysyä, että milloin mahdollisesti tuli... Rakas? Rakas? Vaihdot sä hanskat? Pussu, mitä mieltä? Musta maalattu tää huone keltaiseksi. Tekisikö se vähän pirtsakamallista? Vai onks liian överi?
Meidän pitää puhua. Mistä? Mä tarvin tauon meistä. Mä tarvin tilaa ja kaikki tää ei vaan toimi. Ai nyt sä tarvit tauon, kun mä tarviin sun apua Mä- vai? Mä en oo onnellinen. Ja sillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, vaan se Sillä on kaikki tekemistä tämän kanssa. Me oltiin onnellisia ennen tätä. Me suuntiin omakotitaloa ja lasten nimiä. Sä suunnittelit sun unelmataloa. No niin, meille. Baby. Voitko katsoa muualle? Mitä väliä? Mä nähnyt sitä alasti miljoonia kertoja. Älä nyt ole lapsellinen. Kyllä mä poika. Kuulin teidän. Anteeksi? Kuulinko sä nussit jonkun kameen sängyssä? Mä en tiedä missä puhut. Sanoinko mä vai kuvittelin sen kaiken? No, eipä sillä ole mitään väliä anyway. Mehän ollaan tauolla.
No mitä, heittääkö mitään koko paska sit roskiin vai? Ei tää ole koskaan tuntunut ihan oikealta. No mites Italia? Sä sanoit, että se oli täydellistä. Jos mä olisin kertonut sulle totuuden, niin se olisi vaan loukannut sua. Mitä, lähdekö sä nyt heti vai? Jutellaan nyt tää läpi. Mä muutan Ruotsiin Otonkaan. Oton? Siis se vanhan vitu oudon creeperin vai? Sä vasta tapasitkin se äijä. Jos mä yritän nyt tätä sulle selittää, niin se kuulostas vaan oudolta. Se kuulostaa ihan vitu oudolta nytkin. Meillä on vaan niin eri käsitys siitä, mitä on tapahtunut. No niin on. Please baby, älä oota. Älä lähe. Mä oon pahoillani. Baby. Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón se pone triste contemplando la ciudad. ¿Por qué te vas? Como cada noche desperté pensando en ti y en mi reloj todas las horas vi pasar. ¿Por qué te vas? Todas las promesas de mi amor se irán contigo. Me olvidarás, me olvidarás. Junto a la estación yo lloraré igual que un niño. ¿Por qué